No niin, nyt päästään sitten Mönkkäreiden puikkoihin viimeinkin. Todella kova tuuliviima täällä käy, niin toivottavasti ette kuulette nyt jotain. Mun on täytynyt tätä hetki odotella, kun mä en heti aamupäivästä halunnut ihan kurata vaatteita, niin meinaa, vaikka tää Mönkkäri suojaa paljon, niin kyllä täällä silti, kyllä täällä kura lentää. Lähetään joku pieni kevyt mettälenkki heittää näillä Mönkkäreillä. Nää on siis CF-moton 625. Tos edes menee niinku kaksipaikkainen malli ja mä itse ajan täällä yksipaikkaisella mallilla, mutta noin suunnilleen samanlaisista Mönkkäreistä on kyse kuitenkin loppujen lopuksi. 60 nämä molemmat kulkee ja neliveto totta kai etenemiskykyä pitäisi olla ihan tarpeeksi. Mä oon itse asiassa koeajanut tota isompaa mallia silloin viime talvena. Eli hidas puoli päällä. Lähdetään tänne mettään. Täällä menee ihan oikee tämmönen niinku reitti, minne pääsee ajamaan. Tää on makeeta ja mahtavaa, kun pääsee tänne niinku ihan niinku oikeeseen maastoon. Vähän nää saattaa täällä kolhia pohjamaata, mutta se kuuluu asiaan. Nää on ihan todellisessa käytössä kyllä nää pelit. Ja oho, siinä on kyllä vähän mutasta tossa. Sehän nyt ei mitään haittaakaan. Sitten vaan kaasulla niin tota, ei saa jäädä jumiin. Videolla näyttää totta kai aina erilaiselta, mutta tää on sellainen, että nyt tää ainakin heijaa aika hyvin, että tota... Tämähän on hauskaa. Ei oo ainakaan vielä liian vaikeeta maastoa. Hidas vaihe ja neliveto, niin eihän tää tässä niin kun menee vaan. Vähän koitan olla kolhimatta pahimpiin kiviin, mutta ei tää. Sen kun antaa soittaa vaan. Tää on tosi makea tällainen koeajo tapahtuma, että tää ei oo sellainen tylsä, että ollaan vaan ja ihmetellään, että no niin, tossa tollanen Mönkkäri sit on, siinä on neliveto ja joku sano, että se menisi hyvin mettässä, vaan täällä niin kuin ihan oikeesti niin lähdetään testaamaan, kokeilemaan, että miten nämä vehkeet kulkee. Totta kai näissä on aina vähän haasteita, että uusia vehkeitä, niin niitä ei ihan ehkä halutakaan mennä heti kolhiin metikköön, mutta sitten on näitä vehkeitä, millä saa kuitenkin ajella tämmöisellä vähän ehkä miedommalla paikalla. Tää on tällaista perusmetsämaastoa. Ei mitään maailman haastavinta, mutta se tässä ehkä idea onkin, että tää on tämmönen niinku mieto. Katsotaan, taittuuko se siitä. Hyvin se menee siitä. Noin. Vähän vaatii keskittymistä. Onneksi on tullut joskus ennenkin kameralle puhuttua, niin silti jotenkin vähän helpottaa tätä hommaa. Noi kivikot on vähän tollasia ikäviä ehkä näille koneille, mutta ei etenemiskyvyssä, ei oo kyllä mitään ongelmaa. Ja se on hauska, kun tossa edes menee tommonen reittiopas, joka näyttää vähän, että mistä kannattaa mennä. Ai, ei jäi siihen jumiin. Ei mene ihan pahimpien kiviä ja kantojen ylitte, mutta onneksi tuolla on pohjapanssarit ja kaikki. Tästä tulee yllättävä hiki, vaikka vauhti on tosi vähän. Yleensähän sitä hauskempaa tällaisella mönkijällä on, mitä rauhallisempi se vauhti on. Tää on kyllä tosi sopivaa, että on tämmönen niinku kivikkoista maastoa ja on vähän näitä nousuja. Tai oikeastaan tässä tapauksessa alamäkiä. Ja siihen on kaatunut puukin, mutta sehän nyt on ongelmista pieni tämmöisellä reissulla. Vähän nää katteet ja tommoista ottaa aina osumaan, mutta sehän kuuluu asiaan. Ja kuralammikkoonkaan, niin siihen ei kannata jäädä suunnittelemaan. Pian joutuu muuten vinssailemaan. Näin. Nää on haastavia, jos on tommosia kallistuksia, just kallioita tai muita. Et se tasapaino ei tavallaan petä. Mut siis eihän näillä, siis... Mut kyllä nyt näkee, että kuinka hyviä nämä nykyaikaiset mönkijät ihan todellisuudessa on. Et koska mulla on tosi vähäinen kokemus mönkijöistä kuitenkin loppujen lopuksi. Ja varsinkin tällaisessa maastossa, niin ei oo juuri tullut ajeltua. Niin silti ei niinku mitään, sen kun ajelee vaan täällä. Kyllä nää tuntuu aika hauskalta, että toivottavasti tuo videotekniikka kehittyy, että joku päivä näkyy vielä paremmin videolla, että minkälaista tää oikeesti on. Ja käydään nyt yksi kierros vielä ajamassa. No niin, vaihtiin Mönkkäreitä, eli tässä on nyt sit se pidempi malli ja lähdetään tällä kokeilemaan nyt sitten, että miten tää sama reitti luonnistuu. Teihän tässä muuta kuin vetoja vaan Mönkkärille, niin täältähän se sitten menee. Suunnilleen muista, mistä viimeksi ajoin, niin samaa reittiä vaan, niin ei se ole sen kun vaan laskee menemään. Tää on nyt vähän pidempi malli, tässä on pidempi akseliväli ja sitten on toi takapenkki ja näin, niin
ajettavuudeltahan tää on varmasti hieman erilainen. Näin. Mut ihan vauhilla näitä pystyy ajamaan ja ei sillä lailla oo pelkoa, että sattus mitään hassua. Oh. Mä koitan olla kolhimat ihan kauheasti noita pohjia. Mennäis me oikeita reittiä vielä. Kai mennään. Tänne on vaan joku keksinyt, että tästä voi käydä mönkkärillä ajamassa. Katsotaan taittuuks tää. Vähän se puskee tossa, mutta hyvin se lähtee. Maavaraa näissä on ainakin aika hyvin, tai sitten vaihtoehtoisesti isot renkaat, kun ei tunnu sillain kolhivan kuitenkaan ihan kauheesti. Huh, tossa on vähän semmonen paikka, että vähän pelottaa, että varmaan toi pohja tosta vähän raapii, mutta se on sellas sitten. Tää pitkä malli, niin tässä huomaan kyllä selkeän eron, että toi lyhyempi, inon ketterämpi viedä täällä. Et totta kai kun akseliväli kasvaa, niin on siinä selkeästi vähän vaikutusta. Katsotaan miten se näkyy esimerkiksi sitten tällaisissa. Ei mitään ongelmaa noissa kurajutuissa. Sehän on ihan kiva, että sitä kuraakin välillä löytyy täältä. Täällä on vissiin eilen satanut aika hyvin vettä, mutta tälle päivälle se on nyt sitten kuivanut. On nää kyllä kykeneviä pelejä. Ei mitään ongelmaa.